Oppitunti 1. Päivittäinen harjoitus. Olen yrittänyt sisällyttää liikuntaa päivittäiseen rutiiniini. Entä sinä? Täysin. Uskon, että se on välttämätöntä sekä fyysisen että henkisen terveyden ylläpitämiselle. Mitä sinä teet? Käyn yleensä aamuisin lenkillä. Se auttaa minua aloittamaan päiväni energisesti. Se on hieno idea. Teen mieluummin joogaa, se auttaa minua rentoutumaan ja pysymään joustavana. Jooga on loistavaa stressin lievitykseen. Oletko kokeillut kursseja tai harjoitteletko kotona? Harjoittelen enimmäkseen kotona, mutta ajoittain liityn kurssille motivaation vuoksi. Se kuulostaa kivalta. Sen sekoittaminen voi pitää asiat mielenkiintoisina ja haastavina. Ehdottomasti. Monipuoliset harjoitukset voivat estää ikävystymistä ja pitää meidät mukana kuntomatkallamme. Olen samaa mieltä. Kyse on siitä, että löydät itsellesi parhaiten sopivan ja pysyt siinä. Oppitunti 2. Täydellinen hotelli. Olen todella iloinen, että valitsimme tämän hotellin. He todella tekivät vierailustamme nautinnollisen. Olen täysin samaa mieltä. Palvelu on ollut poikkeuksellista ja henkilökunta on niin vieraanvaraista. Kyllä, ja mukavuudet ovat fantastisia. Allasalue on täydellinen rentoutumiseen pitkän päivän jälkeen. Pidän siitä, kuinka heillä on myös kylpylä. Hieronta olisi loistava tapa rentoutua. Täysin. Lisäksi sijainti on ihanteellinen paikallisiin nähtävyyksiin tutustumiseen. Se todella on. Pääsemme helposti kävellen läheisiin kauppoihin ja ravintoloihin. Ja huone itsessään on niin mukava. Rakastan näkymää parvekkeelta. Kyllä, herätä joka aamu tuohon näkymään on ihanaa. On mukavaa tuntea olonsa hemmotelluksi matkoilla. Mielestäni teimme täällä loistavan valinnan. Oppitunti 3. Intialaisen elämän luonnostelu. Kuulin kiehtovasta taiteilijasta, joka aikoi hahmotella intialaista elämää ennen kuin se katosi ikuisesti. Se kuulostaa kiehtovalta. Mikä sai hänet keskittymään erityisesti siihen? Hän oli syvästi huolissaan yhteisössä tapahtuvista kulttuurisista muutoksista. Se on ymmärrettävää. Perinteiden vangitseminen taiteen avulla voi säilyttää ne tuleville sukupolville. Täsmälleen. Hän halusi korostaa heidän elämäntapansa kauneutta ja rikkautta ennen kuin se katosi. Ihailen tuota omistautumista. Taide voi kertoa tarinoita, joita sanat eivät toisinaan pysty välittämään. Ja se luo visuaalisen historian, johon ihmiset voivat ottaa yhteyttä jopa vuosia myöhemmin. Olen samaa mieltä. Se on tehokas tapa pitää kulttuuri elossa ja innostaa muita arvostamaan sitä. Toivon, että hänen työnsä saa ansaitsemansa tunnustuksen. Kuulostaa tärkeältä projektilta. Oppitunti 4. Arvostus tarkkuudesta. On mielenkiintoista, kuinka jotkut ihmiset ovat kehittäneet suuren arvostuksen hyvin valmistettua viiniä ja olutta kohtaan. Olen täysin samaa mieltä. Panimuun ja viinin valmistukseen liittyvä käsityötaito on todella vaikuttavaa. Kyllä, ja yksityiskohtiin keskittyminen näkyy todella lopputuotteen laadussa. Se tekee. Jokainen kulaus voi kertoa tarinan ainesosista ja sen takana olevasta prosessista. Täsmälleen. On kiehtovaa, kuinka eri alueet voivat tuottaa niin ainutlaatuisia makuja. Rakastan paikallisten panimoiden ja viinitarhojen tutkimista maistaakseni heidän erikoisuuksiaan.
Se on loistava tapa oppia myös alueen kulttuurista ja historiasta. Täysin. Se lisää ylimääräistä nautintoa makuelämykseen. Minusta on mahtavaa, kuinka arvostus näitä juomia kohtaan on kasvanut vuosien varrella. Oppitunti 5. Ohjeiden laatiminen. Ensinnäkin meidän pitäisi mielestäni luoda selkeät suuntaviivat kumppanuudelle. Se on hieno idea. Kehyksen luominen auttaa meitä pysymään järjestyksessä ja yhdenmukaisesti. Täsmälleen. On tärkeää, että määrittelemme roolimme ja vastuumme alusta alkaen. Kyllä, ja konkreettisten tavoitteiden asettaminen antaa meille jotakin, jonka eteen tehdään yhdessä työtä. Olen samaa mieltä. Meidän tulee myös hahmotella, kuinka kommunikoimme koko projektin ajan. Selkeä viestintä on avainasemassa. Se estää väärinkäsityksiä ja pitää kaikki samalla sivulla. Ja entä aikajanat? Määräaikojen asettaminen auttaa meitä pysymään raiteilla. Täysin. Aikataululla varmistetaan, että saavutamme tavoitteemme tehokkaasti. Olen iloinen, että olemme samoilla linjoilla tässä asiassa. Se antaa positiivisen sävyn yhteistyöllemme. Oppitunti 6. Terveellisempi välipala. Olen miettinyt, kuinka usein korvaamme epäterveelliset välipalat terveellisemmillä vaihtoehdoilla. Se on fiksu valinta. Pähkinöiden tai hedelmien välipala on hyvä tapa pysyä vireänä. Täsmälleen. Ne tarjoavat välttämättömiä ravintoaineita ilman ylimääräistä sokeria ja tyhjiä kaloreita. Lisäksi niitä on niin kätevä kuljettaa mukana. Täydellinen kiire isiin päiviin. Pidän siitä, kuinka monipuolisia pähkinät voivat olla. Niitä voidaan lisätä salaatteihin tai syödä sellaisenaan. Ja hedelmät ovat niin virkistäviä. Ne sopivat täydellisesti makeaan himoon terveellisellä tavalla. Täysin. Kyse on parempien valintojen tekemisestä, jotka silti maistuvat hyvältä. Olen samaa mieltä. Terveellinen välipala voi olla nautinnollista ja hyödyllistä yleiselle hyvinvoinnillemme. Olen innoissani voidessani tutkia yhdessä lisää terveellisiä reseptejä ja välipalaideoita. Oppitunti 7. Säästöstrategiat. Mielestäni $100 säästäminen tässä kuussa kuulostaa mahdolliselta. Mitä mieltä olette? Täysin. Tietyn tavoitteen asettaminen voi todella auttaa meitä keskittymään säästämiseen. Muita säästövinkkejä, joita voit jakaa. Yksi tehokas strategia on luoda budjetti, joka seuraa kaikkia kulujasi. Se voi korostaa, missä voit leikata. Se on hieno idea. Olen myös sitä mieltä, että käteisen käyttäminen tietyissä luokissa voi estää ylikulutuksen. Kyllä. Se saa kulutuksen tuntumaan todellisemmalta, kun luovutat käteistä fyysisesti. Oletko kokeillut tuota lähestymistapaa? Minulla on. Se varmasti auttaa minua miettimään kahdesti ennen kuin teen tarpeettomia ostoksia. Toinen vinkki on määrittää automaattinen siirto säästötilillesi joka kuukausi. Se on fiksua. Se saa säästämisen tuntumaan vaivattomalta, melkein kuin laskun maksamisesta. Täsmälleen. Älä myöskään unohda hyödyntää alennuksia tai alennuksia ostoksia tehdessäsi. Oppitunti 8. Meren elävät nuudelit. Voisitko tehdä minulle suuren palveluksen ja suositella hyvää ravintolaa? Ei haittaa ollenkaan. Tiedän fantastisen paikan upeilla meren eläviä nuudeleilla. Sinun pitäisi kokeilla sitä. Se kuulostaa herkulliselta.
Mikä tekee heidän kala- ja äyriäisnuudeleistaan niin erikoisia? He käyttävät tuoreita ainesosia ja liemi on uskomattoman maukasta. Se on ruokalaji, jota et unohda. Rakastan maukkaita ruokia. Millainen tunnelma ravintolassa on? Se on kodikas ja kutsuva, täydellinen rentoon ateriaan ystävien kanssa. Tuo kuulostaa ihanteelliselta. Etsin aina uusia paikkoja kokeilla. Et tule katumaan sitä. Lisäksi palvelu on ystävällistä, mikä tekee kokemuksesta entistä paremman. En malta odottaa, että pääsen tarkistamaan sen. Kiitos suosituksesta, ilmoitan kuinka käy. Oppitunti 9. Naisten äänioikeus. Tiesitkö, että naiset saivat äänioikeuden Kanadassa, Yhdysvalloissa ja Isossa-Britanniassa eri aikoina? Kyllä, on kiehtovaa, kuinka taistelu naisten oikeuksista vaihteli maittain. Mikä siinä on mielestäsi mielenkiintoisinta? Mielestäni naisten aktiivisuus ja päättäväisyys tuona aikana oli todella merkittävää. Täysin. Heidän rohkeutensa tasoitti tietä tuleville sukupolville saada ääni yhteiskunnassa. On innostavaa nähdä, kuinka heidän ponnistelunsa johtivat merkittäviin muutoksiin laeissa ja asenteissa. Ehdottomasti. Jokaisella maalla oli ainutlaatuiset haasteensa, mikä teki voitoista entistä merkityksellisempiä. Oikein. Ja on tärkeää tunnustaa meneillään oleva tasa-arvon taistelu monissa osissa maailmaa nykyään. Täsmälleen. Tämän historian ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan saavutettua edistystä. Se muistuttaa meitä myös siitä, että meidän on jatkettava oikeuksien puolustamista kaikkialla. Oppitunti 10. Yhteistiedot. Hän laittoi paperille nimensä, osoitteensa ja puhelinnumeronsa. Ihmettelen, mitä tapahtui seuraavaksi. Muutamaa päivää myöhemmin hän sai puhelinsoiton. Sen on täytynyt olla jännittävää hänelle. Varmasti. Puhelun vastaanottaminen yhteydenoton jälkeen voi olla hermoja raastavaa, mutta jännittävää. Täsmälleen. On aina mukava nähdä, johtaako ponnistelunne johonkin merkitykselliseen. Mietin, oliko kyse työmahdollisuudesta vai kenties uudesta ystävyydestä. Molemmat mahdollisuudet ovat jännittäviä. On hämmästyttävää, kuinka yksi pieni teko voi muuttaa elämäsi. Totta. Tämän ensimmäisen askeleen ottaminen voi johtaa odottamattomiin ja upeisiin tuloksiin. Se osoittaa todella, kuinka tärkeää on olla aktiivinen yhteyksien luomisessa. Olen täysin samaa mieltä. On innostavaa ajatella, kuinka monia mahdollisuuksia voi syntyä tavoittamisesta. Oppitunti 11. Musiikkiperintö. Tiesitkö, että Barbara oli lahjakas pianisti ja omistautunut pianonsoiton opettaja? Se on hämmästyttävää. Oli varmasti mahtavaa kasvaa musiikillisessa ympäristössä. Täysin. Hän ei vain opettanut, vaan myös soitti pianoa sisarensa esityksissä. Voin kuvitella, kuinka inspiroivaa sen on täytynyt olla hänen siskolleen. Musiikki voi luoda niin vahvoja siteitä ihmisten välille. Täsmälleen. Sen on täytynyt tuntua yhteiseltä taiteellisuuden ja luovuuden matkalta. Ihmettelen, kuinka hänen opetustyylinsä vaikutti opiskelijoihinsa. Keskityykö hän klassiseen musiikkiin? Kyllä, hänellä oli vahva perusta klassisissa tekniikoissa, mutta hän rohkaisi myös luovuuteen. Se on upeaa. Tasapaino tekniikan ja ilmaisun välillä on elintärkeää jokaiselle muusikolle. Varmasti.
Olisi mielenkiintoista kuulla joitain hänen säveltämistään tai soittamistaan kappaleista. Oppitunti 12. Oikeudellinen satiiri. Sain äskettäin tietää, että Gilbert vieraili Sullivanissa keskustelemassa oikeusjärjestelmää koskevasta satiirista. Se kuulostaa kiehtovalta. Mihin oikeusjärjestelmän osa-alueeseen hän keskittyy? Hän kritisoi valamiehistön oikeudenkäynnin käsitettä korostaen sen puutteita ja absurdeja. Se on rohkea aihe. Satiiri voi olla tehokas työkalu sosiaaliseen kommentointiin. Se todella on. Huumorin avulla hän teki monimutkaisista oikeudellisista kysymyksistä paremmin yleisön nähtävissä. Ymmärrän, kuinka se voisi herättää tärkeitä keskusteluja oikeudenmukaisuudesta. Täsmälleen. On kiehtovaa, miten kirjallisuus voi vaikuttaa käsityksiin laista. Ihmettelen, kuinka yleisö suhtautui hänen satiiriinsa tuolloin. Onko se otettu hyvin vastaan? Sen perusteella, mitä luin, se herätti melkoisesti keskustelua ja pohdintaa oikeuskäytännöistä. Oppitunti 13. Nopeutettu maine. Kuulitko, kuinka Jordanin maine nopeutui nopeasti hänen agenttinsa avulla? Kyllä, on uskomatonta, mitä hyvä agentti voi tehdä jonkun uran hyväksi. Mitä strategioita he käyttivät? No, he keskittyivät edistämään hänen ainutlaatuisia kykyjään ja turvaamaan korkean profiilin mahdollisuuksia. Tuossa on järkeä. Vahvan brändin rakentaminen on viihdeteollisuudessa välttämätöntä. Täsmälleen. Hänen agenttinsa järjesti myös mediaesiintymisiä lisätäkseen hänen näkyvyyttään. Medianäkyvyys voi todella vaikuttaa laajemman yleisön tavoittamiseen. Täysin. On kiehtovaa nähdä, kuinka strateginen suunnittelu voi viedä jonkun tähteen. Ihmettelen, miltä Jordanista tuntui tuon nopean kuuluisuuden nousun aikana. Sen on täytynyt olla pyörteellinen kokemus. Varmasti. Uusien velvollisuuksien ja henkilökohtaisen elämän tasapainottaminen voi olla melko haastavaa. Oppitunti 14. Kodin turvallisuus. Olen täysin samaa mieltä, se antaa minulle mielenrauhan, kun tiedän kotini olevan turvassa. Kyllä, vankka turvajärjestelmä todella auttaa meitä tuntemaan olonsa turvalliseksi omassa tilassamme. Täsmälleen. Olen investoinut kameroihin ja hälyttimiin parantaakseni kotini turvallisuutta. Se on fiksua. Teknologia on edennyt pitkälle tehokkaiden turvallisuusratkaisujen tarjoamisessa. Varmasti. On lohdullista seurata kaikkea puhelimestani riippumatta siitä, missä olen. Rakastan sitä mukavuutta. On hienoa hallita turvallisuuttamme tällä tasolla. Ja järjestelmän säännöllinen huolto on ratkaisevan tärkeää sen asianmukaisen toiminnan varmistamiseksi. Täysin. Turvallisuuden suhteen on parempi olla ennakoiva kuin reaktiivinen. Tunnen oloni paljon rennommaksi, kun tiedän, että olen ryhtynyt toimiin kotini suojelemiseksi. Oppitunti 15. Luova inspiraatio. Luovuus voi todella inspiroida ja yhdistää meidät kaikki, eikö niin? Täysin. On hämmästyttävää, kuinka taiteellinen ilmaisu voi tuoda ihmisiä yhteen. Oletko nähnyt tuoreen taidenäyttelyn? Kyllä, tein. Tapa, jolla eri taiteilijat välittivät viestinsä, oli niin voimakasta ja liikuttavaa. Se oli uskomatonta. Pidin siitä, että jokainen kappale kertoi ainutlaatuisen tarinan ja herätti keskustelua. Täsmälleen. Taide voi haastaa näkökulmamme ja rohkaista ajattelemaan toisin.
Eikä se ole vain visuaalista taidetta. Musiikki ja kirjallisuus voivat myös yhdistää meidät syvemmällä tasolla. Varmasti. Ne voivat herättää tunteita ja luoda yhteisöllisyyden tunteen kuuntelijoissa. On upeaa, että luovuudella ei ole rajoja ja se voidaan jakaa eri kulttuureihin. Täysin. Luovuuden omaksuminen elämässämme rikastuttaa kokemuksiamme ja edistää yhteyttä. Oppitunti 16. Elämä muilla planeetoilla. Oletko koskaan ajatellut planeettojen mahdollisuutta, jotka voisivat tukea elämää? Olisi uskomatonta saada yhteyttä maan ulkopuolisiin olentoihin. Millaisia luulet niiden olevan? Uskon, että he voisivat olla valtavasti erilaisia kuin me sekä fyysisesti että kulttuurisesti. Täysin. Maailmankaikkeuden elämänmuotojen monimuotoisuus voi olla hämmästyttävää. Ja vaikutukset tieteeseen ja filosofiaan olisivat syvällisiä. Kyllä. Se haastaisi ymmärryksemme elämästä ja paikkamme maailmankaikkeudessa. Ihmettelen, kuinka tällainen löytö vaikuttaisi koko ihmiskuntaan. Se voisi yhdistää meidät tavoilla, joita emme ole koskaan kuvittaneet, edistäen yhteistyötä ja rauhaa. Se on toiveikas näkökulma. Tuntemattoman tutkiminen voi johtaa uskomattomiin edistysaskeliin. Oppitunti 17. Täydellinen sää. Hyvää huomenta. Millainen sää on tänään? On aurinkoista ja lämmintä, täydellinen kävelylle ulkona. Se kuulostaa ihanalta. Rakastan tällaisia päiviä, jolloin saa nauttia luonnosta. Täysin. Se on loistava tilaisuus saada raitista ilmaa ja liikuntaa. Olen samaa mieltä. Onko sinulla suosikki kävelyreitti? Kyllä, rakastan kävelyä joen rannalla. Maisema on kaunis ja rauhallinen. Se kuulostaa ihanalta. Nautin kävelystä puistossa, se on niin virkistävää. Puistot sopivat myös ihmisten katseluun. Aina jotain tapahtuu. Ehdottomasti. Ehkä voimme myöhemmin kävellä yhdessä ja nauttia auringosta. Oppitunti 18. Äidin näkemys. Kuulitko nuoresta pojasta, jota pidettiin melko tyhmänä? Kyllä, tein. On mielenkiintoista, kuinka käsitykset voivat olla niin harhaanjohtavia. Oikein. Monet uskoivat, että hän ei olisi paljon, mutta hänen äitinsä tiesi paremmin. Täsmälleen. Hän tunnisti hänen potentiaalinsa ja tuki häntä haasteissa. On hämmästyttävää, kuinka vanhempien usko voi vaikuttaa valtavasti lapsen elämään. Täysin. Joskus tarvitaan vain yksi ihminen näkemään sen, mitä muut eivät huomaa. Ihmettelen, miltä tuosta pojasta tuntui ympärillään olevien epäilysten kanssa. Sen on täytynyt olla vaikeaa, mutta hänen äitinsä rohkaisu todennäköisesti antoi hänelle voimaa. Varmasti. Se on voimakas muistutus uskoa muihin, varsinkin kun he kamppailevat. Oppitunti 19. Pysy lujasti. Ja niin sinä ja nuo muut ette epäillyt syytänne, ja teillä oli oikeus olla epäilemättä. Täsmälleen. Uskominen johonkin voi antaa voimaa varsinkin vaikeina aikoina. On innostavaa nähdä ihmisten pysyvän lujina vakaumuksissaan haasteista huolimatta. Täysin. Se osoittaa voimaa ja päättäväisyyttä, mikä voi innostaa myös muita. Ihmettelen, mikä sai heidät pysymään sitoutuneina asiansa eteen.
Intohimolla heidän uskomuksiaan kohtaan oli todennäköisesti merkittävä rooli heidän sietokyvyssään. On hämmästyttävää, kuinka yhteinen voima voi saada aikaan muutosta ja vaikuttaa. Ehdottomasti. Kun ihmiset yhdistyvät yhteistä tarkoitusta varten, he voivat saavuttaa suuria asioita. Se on muistutus siitä, että oikean puolesta puolustaminen kannattaa aina. Oppitunti 20. Johtamistyylit. Olen täysin samaa mieltä siitä, että tehokkaat johtajat mukauttavat tyyliään tuomaan esiin tiiminsä parhaat puolet. Kyllä, joustavuus on tärkeää. Eri tilanteet vaativat erilaisia lähestymistapoja. Täsmälleen. Hyvä johtaja tietää milloin olla tukena ja milloin haastaa tiiminsä. Se on totta. Kannustamisen tasapainottaminen rakentavan palautteen kanssa voi edistää menestystä. Ja jokaisen tiimin jäsenen vahvuuksien ymmärtäminen voi auttaa räätälöimään tätä lähestymistapaa. Täysin. On tärkeää luoda ympäristö, jossa jokainen kokee olevansa arvostettu. Uskon, että luottamuksen rakentaminen on välttämätöntä vahvan tiimidynamiikan kehittämiseksi. Ehdottomasti. Kun tiimin jäsenet luottavat johtajaansa, he menestyvät todennäköisemmin. On kiehtovaa, kuinka tehokas johtaminen voi muuttaa ryhmän yhtenäiseksi yksiköksi. Oppitunti 20. Hääpukuostos. Kuulostaa hyvältä. Mitä etsit erityisesti? Tarvitsen uuden mekon häihin, joihin osallistun ensi kuussa. Kuinka jännittävää. Onko sinulla tyyli mielessä? Ajattelen jotain tyylikästä, mutta ei liian muodollista, ehkä midimekkoa. Se kuulostaa ihanalta. Midimekot voivat olla sekä tyylikkäitä että mukavia. Täsmälleen. Haluan tuntea oloni hyväksi ja samalla näyttää hyvältä. Oletko miettinyt värejä? Jotain kirkasta saattaa todella erottua häistä. Harkitsin vaaleansinistä tai pehmeää vaaleampunaista, ne sopivat täydellisesti kevääseen. Nuo värit kuulostaa kauniilta. Näytät varmasti upealta kummassakin. Oppitunti 22. Huolet äänestysaktiivisuudesta. Olen lukenut, kuinka viime vaalit voivat johtaa äänestysaktiivisuuden laskuun. Se on huolestuttavaa. Mitkä tekijät vaikuttavat tähän trendiin? Monet ihmiset ovat pettyneitä poliittiseen prosessiin, mikä voi johtaa skeptisyyteen ehdokkaita kohtaan. Täysin. Kun äänestäjät eivät luota järjestelmään, he eivät todennäköisesti osallistu. Se on todella noidankehä. Alhainen äänestysprosentti voi entisestään heikentää valittujen virkamiesten legitimiteettiä. Kyllä, ja se tarkoittaa myös sitä, että äänestäjien äänet hallitsevat keskustelua. Täsmälleen. Tämä voi vääristää edustusta ja vaikeuttaa erilaisten mielipiteiden kuulemista. Mielestäni on ratkaisevan tärkeää valistaa äänestäjiä heidän osallistumisensa tärkeydestä. Ehdottomasti. Tiedotuskampanjat voivat innostaa ihmisiä osallistumaan vaaliprosessiin. Oppitunti 23. Taukojen pitäminen. Oletko ajatellut, että syvä hengitys voi todella auttaa vähentämään stressiä? Kyllä, se on yksinkertainen mutta tehokas tekniikka. Oletko yrittänyt sisällyttää päivääsi lyhyitä taukoja? Minulla on. Jo muutaman minuutin syvä hengittäminen voi virkistää mieleni. Se on upeaa. On hämmästyttävää, kuinka lyhyt tauko voi parantaa keskittymistä ja tuottavuutta. Täsmälleen. Huomaan usein,
että poistuminen työpöydältäni auttaa selkeyttämään ajatukseni. Täysin. On tärkeää kuunnella kehoamme ja pitää taukoja tarvittaessa. Oletko löytänyt erityisiä tekniikoita, jotka toimivat sinulle hyvin taukojen aikana? Tykkään venytellä ja hengittää syvään, mikä auttaa minua tuntemaan oloni nuoremmaksi. Se kuulostaa tehokkaalta. Minun pitäisi kokeilla sitä seuraavan kerran, kun tarvitsen nopean nollauksen. Oppitunti 24. Hyvinvoinnin painopisteet. En voisi olla enempää samaa mieltä. Meidän on jatkossakin asetettava etusijalle hyvinvointimme ja ympäristömme. Täysin. On tärkeää löytää tasapaino henkilökohtaisen terveyden ja planeetan hoidosta. Kyllä, valinnoillamme voi olla merkittävä vaikutus sekä elämäämme että ympäristöön. Täsmälleen. Yksinkertaiset toimet, kuten jätteen vähentäminen, voivat edistää terveellisempää ekosysteemiä. Mielestäni on myös tärkeää olla tietoinen siitä, mitä kulutamme. Varmasti. Kestävien tuotteiden valinnalla voi olla suuri ero. Ja muiden rohkaiseminen liittymään meihin näissä käytännöissä voi vahvistaa vaikutustamme. Täysin. Yhdessä voimme luoda hyvinvointiin ja kestävään kehitykseen sitoutuneen yhteisön. On innostavaa pohtia myönteisiä muutoksia, joita voimme teoillamme saada aikaan. Oppitunti 25. Asiakirjojen allekirjoittaminen. Kun aloitat uuden työn, saatat joutua allekirjoittamaan asiakirjan tai täyttämään lomakkeen. Kyllä, se on aika yleistä. Millaisia asiakirjoja mielestäsi yleensä vaaditaan? Usein on olemassa verolomakkeita, sairausvakuutusasiakirjoja ja työsopimuksia. Täsmälleen. Jokainen näistä asiakirjoista palvelee tärkeää tarkoitusta palkkausprosessissa. On erittäin tärkeää lukea kaikki huolellisesti ennen allekirjoittamista, jotta ymmärrät oikeutesi ja velvollisuutesi. Täysin. Joskus ihmiset jättävät huomioimatta tärkeitä yksityiskohtia, kun he ovat innokkaita aloittamaan työn. Oikein. Kysymysten esittäminen voi auttaa selventämään epävarmuustekijöitä. Olen täysin samaa mieltä. On parempi olla tietoinen kuin katua, ettei kysynyt myöhemmin. Lisäksi näiden asiakirjojen ymmärtäminen voi parantaa yleistä kokemustasi työstäsi. Oppitunti 26. Henkilökohtaisten tietokoneiden aikakausi. On kiehtovaa ajatella, että henkilökohtaisia tietokoneita on ollut olemassa vasta muutaman vuosikymmenen ajan. Tiedän, eikö? Tekniikan muutos on ollut uskomatonta. Kyllä. Ajattele vain, kuinka paljon on muuttunut ensimmäisten kotitietokoneiden jälkeen. Täsmälleen. Ne olivat tilaa vieviä ja toiminnaltaan rajoitettuja nykyiseen verrattuna. Nykyään voimme tehdä kaiken elokuvien suoratoistosta videoneuvotteluihin helposti. Se on hämmästyttävää. Ja pääsy tietoihin verkossa on mullistanut oppimisemme. Täysin. Aikakauslehdet ja sanomalehdet ovat nyt saatavilla käden ulottuvilla. Kyllä, internet on helpottanut sisällön jakamista ja käyttöä. On jännittävää kuvitella, mitä teknologian tulevaisuus tuo meille tullessaan. Oppitunti 27. Politiikka ja urheilu. Olen usein ihaillut politiikan, kaupallisuuden ja huumeiden käyttöä urheilussa. Se on monimutkainen ongelma, eikö? Jokainen näkökohta vaikuttaa pelin eheyteen. Täysin. Kaupallinen puoli voi joskus varjostaa urheiluhenkeä.
Kyllä, ja voittopaine voi saada urheilijat tekemään kyseenalaisia valintoja. Se on huolestuttavaa, kuinka huumeiden käytöstä on tullut vallitseva ongelma monissa urheilulajeissa. Ehdottomasti. Se herättää kysymyksiä oikeudenmukaisuudesta ja todellisesta kilpailun hengestä. Ihmettelen, kuinka urheilujärjestöt voivat vastata näihin haasteisiin tehokkaasti. Niiden on pantava täytäntöön tiukemmat määräykset ja edistettävä puhtaan kilpailun kulttuuria. Varmasti. Urheilijoiden koulutus ja tuki ovat ratkaisevan tärkeitä näiden ongelmien torjunnassa. Oppitunti 28. Ryhmäkeskustelu. Ymmärrän mielipiteesi ehdotuksesta. Keskustelen asiasta tiimini kanssa ja palaan asiaan. Se kuulostaa järkevältä. Arvostan halukkuuttasi harkita asiaa tarkemmin. Tietenkin. Haluan varmistaa, että kaikki ovat samalla sivulla ennen päätöksentekoa. On viisasta kerätä palautetta tiimiltäsi. Yhteistyö johtaa usein parempiin tuloksiin. Täsmälleen. Eri näkökulmat voivat tuoda esiin mahdollisia haasteita tai etuja, jotka saatamme jättää huomiotta. Olen samaa mieltä. On tärkeää saada kattava näkemys ennen eteenpäin siirtymistä. Otan huomiosi mukaan keskusteluun. Ne ovat erittäin päteviä. Kiitos. Odotan innolla, mitä tiimisi ajattelee. Otan sinuun yhteyttä, kun meillä on ollut tilaisuus keskustella asiasta. Oppitunti 29. Paikallislehdet. Kaupungissani on 3 erilaista sanomalehteä, joita luen säännöllisesti. Se on mielenkiintoista. Mitä huomaat heidän kattavuudessaan? Olen huomannut, että jokaisella lehdellä on ainutlaatuinen näkökulma paikallisiin tapahtumiin. Kyllä, erilaiset toimitukselliset valinnat voivat muokata yleistä mielipidettä merkittävästi. Katson usein eri sanomalehtiä eri päivinä saadakseni kattavan kuvan. Se on fiksu lähestymistapa. Se auttaa ymmärtämään erilaisia näkökulmia. Olen huomannut, että jotkut lehdet keskittyvät enemmän yhteisökysymyksiin kuin toiset. Se on tärkeää. Paikalliset uutiset voivat vaikuttaa asukkaiden suhtautumiseen kaupunkiin. Jatkan näiden papereiden tutkimista pysyäkseni ajan tasalla paikallisista tapahtumista. Oppitunti 30. Työntekijöiden koulutus. Työntekijöiden kouluttaminen ja järjestelmien päivittäminen voi olla melkoinen investointi. Onko se pitkällä aikavälillä kustannustehokasta? Se on hieno kysymys. Vaikka se saattaa aluksi tuntua kalliilta, hyödyt ovat usein kustannukset suuremmat. Ymmärrän pointtisi. Parempi tehokkuus voi johtaa merkittäviin säästöihin ajan myötä. Täsmälleen. Hyvin koulutetut työntekijät ovat tuottavampia ja tekevät vähemmän virheitä. Ja pitämällä järjestelmät ajan tasalla voidaan välttää kalliit häiriöt ja seisokit. Täysin. Kyse on kestävän kasvuympäristön luomisesta. Uskon, että se parantaa myös työntekijöiden moraalia, kun he tuntevat olevansa valmiita tekemään työnsä hyvin. Kyllä. Koulutukseen panostaminen osoittaa työntekijöille, että heitä arvostetaan. Se on win-win-tilanne sekä yritykselle että sen työntekijöille. Oppitunti 31. Nuorten toiveet urheilussa. Luin, että merkittävä osa afroamerikkalaisnuorista haluaa ansaita elantonsa urheilusta. Kyllä, se on monien nuorten urheilijoiden yleinen unelma. Mikä sinun mielestäsi ohjaa tätä kunnianhimoa? Se saattaa olla ammattiurheilijoiden näkyvyyttä mediassa.
Se on totta. Menestystarinat voivat innostaa nuoria harrastamaan urheilua vakavasti. Mutta on tärkeää ottaa huomioon kilpailu ja haasteet, joita he kohtaavat. Täysin. Vain pieni osa todella saavuttaa ammattitason. Mitä muita uravaihtoehtoja heidän tulisi harkita urheilun lisäksi? Koulutuksen ja osaamisen kehittäminen on heidän tulevaisuutensa kannalta välttämätöntä. Olen samaa mieltä. Meidän pitäisi tukea heidän toiveitaan ja varmistaa samalla, että heillä on varasuunnitelmat. Oppitunti 32. Kulinaarisia kokemuksia. Eilen illalla kokeilin uutta ruokaa, joka oli aivan herkullinen. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä teit? Tein mausteisen taikarrin, joka todella yllätti minut maullaan. Rakastan thaimaalaista ruokaa. Mitä ainesosia käytit? Käytin tuoreita vihanneksia, kookosmaitoa ja erilaisia mausteita. Se kuulostaa ihanalta. Itse en ole suuri kokki, mutta kokeilen mielelläni uusia reseptejä. Ruoanlaitto voi olla hauska kokemus, etenkin ystävien kanssa. Olen samaa mieltä. Ehkä voimme joskus pitää yhdessä ruoanlaittoillan. Se olisi hienoa. Kulinaaristen kokemusten jakaminen tekee siitä entistä paremman. Oppitunti 33. Näyttelijän tavoitteet. Olen aina haaveillut näyttelemisestä televisio-ohjelmissa tai elokuvissa. Se on jännittävää. Millaisia rooleja kuvittelet itsellesi? Haluaisin pelata syvällistä hahmoa, ehkä sankaria tai monimutkaista konnaa. Ne roolit voivat olla niin palkitsevia. Oletko käynyt näyttelijäkursseilla? Kyllä, olen osallistunut työpajoihin parantaakseni taitojani ja itseluottamustani. Se on hyvä tapa hankkia kokemusta. Onko sinulla suosikkinäyttelijöitä? Ihailen niitä, jotka herättävät hahmonsa henkiin ainutlaatuisilla tavoilla. Inspiraatio voi todella saada sinut toteuttamaan unelmasi. Mikä on seuraava askeleesi? Aion käydä koeesiintymässä paikallisiin teatterituotantoihin saadakseni lisää näkyvyyttä. Oppitunti 34. Aamurituaalit. Aloitan päiväni mieluummin paahtoleipää hilolla ja kupin kahvia. Se kuulostaa herkulliselta. Onko sinulla erityisiä aamurutiineja? Kyllä, tykkään nauttia aamiaiseni lukiessani uutisia. Se on hyvä tapa pysyä ajan tasalla. Millaisesta hilosta pidät? Rakastan mansikkahilloa, se lisää juuri oikean makeutta paahtoleipääni. Nam. Menen yleensä aamuisin hedelmäsmoothieen. Smoothiet ovat myös mahtavia. Ne ovat virkistäviä ja terveellisiä. Täsmälleen. Teetkö aina aamiaisesi itse? Suurimman osan ajasta, mutta kokeilen mielelläni uusia reseptejä viikonloppuisin. Oppitunti 35. Kestävä kasvu. Oletko koskaan miettinyt, kuinka yritykset voivat kasvaa ympäristöä vahingoittamatta? Täysin. On välttämätöntä tasapainottaa kasvu ja kestävyys. Mitkä strategiat ovat mielestäsi tehokkaita? Yksi tapa on investoida uusiutuviin luonnonvaroihin. Se ei ainoastaan auta planeettaa, vaan voi myös vähentää kustannuksia pitkällä aikavälillä. Se on hieno pointti. Lisäksi yritysten tulisi keskittyä tehokkaisiin toimitusketjuihin jätteen minimoimiseksi. Aivan,
Ja asiakkaiden palautteen sisällyttäminen voi ohjata kestäviä käytäntöjä. Oletko nähnyt tämän toiminnassa? Kyllä. Monet yritykset mukauttavat nyt tarjontaansa asiakkaiden toiveiden mukaan ympäristöystävällisiin tuotteisiin. On kiehtovaa, kuinka kulutuskysyntä voi edistää kestävyyttä. Mitkä muut strategiat ovat mielestäsi tärkeitä? Kumppanuuksien rakentaminen muiden ympäristötietoisten yritysten kanssa voi vahvistaa vaikutusta ja jakaa resursseja tehokkaasti. Yhteistyö on tärkeää. Se luo kestävään kasvuun keskittyvän yhteisön, joka hyödyttää kaikkia asianosaisia.